Moikka Risto! Mennäänkö tunnille? Mennään Risto. Meillä kyllä taitaa tänään olla vaan noita puomeja ja varmaan pieniä esteitä. Ai moikka Roosa! Onko säkin menossa ratsastaan? Joo, mä halusin mennä tohon tunnille, kun siellä oli vielä yksi paikka, niin mäkin tulin samalle tunnille kuin sä. Mä en kyllä tiennyt, että sä tulet tohon tunnille. Mutta mennäänkö mieluusti tohon pesarille? Koska mä ainakin haluaisin mennä sinne. Okei, no mä otan tästä ainakin nyt tän galleria. Joo, sä varmaan meet sinnekin jo. Joo, meen. No niin, ihan sama. Mennään nyt ainakin. Roosa, älä makoile siinä. Sori, se on välillä vähän mukavaa ottaa rennosti vaan tossa. Roosa, niin sitten kun sä menet yläasteelle, niin kai me ollaan silloinkin vielä parhaita ystäviä. Joo, todellakin. Nyt se meni taas sitten piehtaroimaan se poni. Että niinku kiva juttu. Niin todellakin me ollaan vielä bestikseen silloinkin, kun mä menen yläasteelle. Mutta niin, ja kyllä me ollaan silloinkin vielä bestiksiä. Ei, mutta varustetaan nyt ainakin nää. Niin, varustetaan näin nopeasti nää ponit, niin ei tuu sitten kiire. Mä teen nyt varusteet. Okei. Ootko munkin? Joo. Sori, mä en saanut nytten noita satuloita, koska ei riittänyt kädet. Ota nää sun sutsit. Tehdään tämmönen pikakelaus, että me ollaan saatu pikakelaus, että me ollaan saatu meidän hevoset silleen kuntoon tai silleen. Mut joo. Nyt me siis ollaan saatu... No niin. Nyt me siis ollaan saatu suitset ja siis toi... Minun kertaa tuli jotain. Hyvä. Tuossa meni piehtaroimana. Se vihaat. Hyvä. Sitten voitte tulla noita käyntipuomeja. Hei muuten Milla, tänne on tulossa huomenna uusi tyyppi, se voisi olla sinun kaverisi. Ai kiva, mikä sen nimi on? Sen nimi on Siiri, mutta minun pitää nyt varmaan mennä. Toivottavasti Roosa ei unohda mua, kun sillä on noin uudet kaverit. No siis sille tulee uudet kaverit, mutta ne tulee ihan pian. Hei Milla! Venaa! Ihan oikeesti. Miksi oota? Missä se oikeesti se Roosa on? Se kävi vaan maastossa. Tää vitsiä, miksi se oikein on? Milla! Miksi et oottanut mua tunnin jälkeen? Eikö sä oo maastossa? Eikö sun pitäis olla maastossa? Häh? Ei mun olisi pitänyt olla maastossa. Mä vaan kävin pikku käpsyttelemässä tuossa mettässä.
Ai jaa. Mä luulin, että sä menit ihan maastoon. Milla, mä kysyin sulta, että haluatko tulla munkaan käpsyttelemään tuohon maastoon. Voidaanko mennä sinne puistoon tänään? No okei, mä menen kai sitten kotiin. Mulla on ehkä nyt vähän kiire, kun mun kaverit ottaa tuolla jo. Okei. Mä menen nyt. Mentäisikö johonkin maastoon? Hei joo, toi olisi ihan sairaan hyvä idea. Se ollutkin. Joo, mutta mennäänkö huomenna oikeesti maastoon, koska se olisi ihan niin kivaa. Hei tyypit, voisiks mäkin tulla teidän kanssa maastoon? Mä en tiedä, kun sä et oikein pysyis Ristankaan meidän perässä sillä pikku töyhtöponilla. Niin se oot töyhtöponi, ite oot. Mä en oo poni. On nyt tää riitely. No, okei. Mennä sitten. Heti kun se meni yläasteelle, niin heti sit se niin pitää jättää muut ulkopuolelle. On kaikkien muitten kaveri. Jes. Tänne ne menee. Ai niin, mä en mene sinne maastoon mukaan. Ihan sairaan ärsyttävää. Okei, mä otan nyt ainakin sit sen mun oman hepan. Tai siis, mä otan siis sen mun hoitoponin. Ei mun siis mitään omaa heppaa oo. Että, joo, elikkä mä otan sitten ton Kallen. Mä voisin sit ottaa vaikka, no, mä mietin vielä. Ja se sun hoitoponi on. Mä otan ainakin ton hoitoponin, eli Fannin. Ja mä veikkaan, että toi Ronja varmaan ottaa sitten Lumeen, koska Lumi on sen hoitoponi. Niin joo. Mä voin periaatteessa vaan ottaa sen tästä. Tommosilla pikakelauksella, hei! Moikka! No, apua! Tää on niin lähellä tää kamera. Okei, nyt se on vähän kauempana, mut joo, me siis nyt lähdetään sinne maastoon. Mulla siis on Lumi. Ja täällä on sitten Fanni. Et nyt oikeesti tee silleen Jakkaralle mitään. Ja sitten tuo takana on täällä. Siellä on sitten Kalle. Sitten me ajateltiin, että me voitais niinku mennä jo, koska kaikki on valmiina ja silleen. Otetaanko ravia? Otetaan vaan. Ja ravi. Kattokaa, täällä on polku. Mennään tätä pitkin. Hei, mulla on yksi hyvä, tai siis mä keksin yhden jutun. Siis tehdäänkö semmonen, että ottaa vaan ajastimella aikaa, niinku, koska tää vie tähän samalle paikalle, niin mennään tästä vaikka sitten semmonen kisa. Joo, todellakin! Haluan ihan oikeesti, please! Voidaanko tehdä Roosa? Se sanoi jo joo. Niin sanoinkin. Lähtee eka, en mä osaa. Tosissas, pitääks mun olla eka? Totta kai, se oli Vika, joka sanoi, että kuitenkin sanoi, että en mä. Koillaan ne valmiit. Hep! Mitä sä hidastelet ihan oikeesti? Se kakkaa! Hop, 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 hop! Hop, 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 hop! Hyvä, no niin, hep, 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 hep! Ja maali! Kumpi vika alhaalla on se? Kielas! Olivia, tajuuksä? Mä sanoin, että kumpi eka alhaalla on se. Eikö sä kuuluu? Nyt sä sitten ite oot se. Oikeesti, nyt mä en varmaan edes päästä takaisin. Ai että. Mikä mun aika oli? Voitteko te kertoa sen? Se oli ehkä joku 21. Ei. Mikä se oli?
9,5. Mä häviän tän. Alttis. Se on näistä kaikista nopein. Ja kakkaskin siinä välissä. Paikoillanne. Valmiit. Hep! Hoppa! Ei! Ei te poni jaksa enää. Eihän kukaan estänyt oikomista. Tässä mennään yksi oikoreittikin. Mä aikasen. Äkkiä reitillä takaisin. Yes! Aika on 7. Se vasta huono olikin. 5 minuutin kuluttua. Niin, mennään Fanni. Mä otan tästä teitä. Mulla on vielä hetken tässä kentällä. Mä ajattelin, jos mä vaikka kävelisin vielä vähän matkaa. Siis ravaisin, laukkaisin ja niin menis vähän nyt puomeekin tossa. Ei no, me mennään jo varmaankin talliin. Joo, mäkin saatan kyllä jäädä tähän kentälle. No kiva. Mä menen sitten kai sitten otan tätä heppaa kuntoon. Ei, kun siis pois. Ja mä menen nyt. Hei Roosa, kuinka sä oot tuntenut sen Millan? Koko ala-asteen. Mitenkä sä oot kestänyt sitä? Se on niin lapsellinen. No, oon mä vaan kestänyt. Ja pitäisikö mun pyytää sille anteeksi? Mitä sä sanoit? Joo, ei mitään. Hyvä! Hieno! Hieno poika. Mä tuun ainakin jo näitä loppuraveja. Mennään näitä puomeakin vähän jo. Mä en jaksa enää. Hyvä ponski. Mennään vaan talliin. Mennään kai sitten mekin pois. En mä kyllä tätä apua. Mä kyllä siltä enää aio pyytää anteeksi. Tai siis silleen, niinku, en mä ainakaan aio pyytää sitä vielä kaveriksi, koska mulla on kuitenkin noin 2 bestistä. Hei, moikka! Moikka! Olikos pitkä matka? No ei se nyt kauhean pitkä ollut. Tuletko tänään sille tunnille? Okei, no sepä kiva. Sä voisit vaikka mennä sillä Ristolla, se on aika kiltti. Mutta sinulla pitäisi tulla kohta yksi Roosan kaveri tulla auttamaan sinua. Niin, joo. Sinä varmaan tunnet sen Roosan. Me ollaan oltu pienestä saakka kavereita. Joo, no tuoltahan se tuleekin. Menen sitten tänne. Ai moikka! Moikka, sun piti näyttää paikkoja ja sitten joku semmonen Kriston niminen. Joo, mä menen tänään tunnilla. Mä en nyt ihan muista, pitää käydä vielä tarkistamassa listat. Joo, mutta mentäisikö vaikka nyt, mä voin näyttää sulle niitä paikkoja. Tai no, mä en itse tiedä, pitääkö mun näyttää, koska tää on aika tuttu paikka. Joo. Ja sä oot varmaan käynytkin täällä jo pari kertaa. Joo, on, mutta tämä on vaan aika pitkä matka, niin mä oon ollut yökylässä sen nimisen kuin Roosan kanssa. No kiva. Ai. Joo, mutta käydäänkö vaikka hakemassa nyt ponit? 4 me mennään. Kun nyt mä muistan oikeesti, mä menin Ristolla, ne on niinku vastapää. Niin me voidaan vaikka laittaa karsinas ne hepat. Okei, kiva. Joo.
Tai no, mennään sittenkin tonne, tonne hoitopaikalle. Okei. Okay. Hyvä. Hienoa. Kokeilaus. Se tulee yes. Hyvä. Hyvä Risto. Mennäänkö kentälle? Mennään vaan. Hyvä Risto. Sori Taina, että mä olin myöhässä. Se ei varmaan haittaa, koska mä oon ollut täällä varmaan ehkä joku 2 minuuttia vasta täällä kentällä. Joo, on tässä. Mennään vielä ehkä joku 10 minuuttia kuitenkin vielä käyntiä, niin sulla ei ole mikään kiire. Niin, joo. Hyvä Roosa! Hyvä Roosa! Roosa! Hyvä Roosa! Jee! Jee! Lopettakaas nyt ipanat. Ei me olla mitään ipanoita, ite oot. Menkää talliin katsomaan hevosia. Häiritsitäänkö mun muka? Kyllä, menkää talliin katsomaan hevosia. Niin te häiritsette täällä muidenkin tuntia. No jaha. Täällä aletaan kohta ottamaan tätä ravia. Joo. Nähtävästi millä alkoi ravia, niin muutkin voi ottaa. Jaha. Tekee myös päätyympyröitä tai sitten kulmissa. Tekee mieluummin kulmissa ympyrät. Sitten alkaa tulemaan tätä puomisarjaa. Vaihtakaa myös, ja vaihtakaa siis myös suunta. On hyvä järjestys, eli Roosa, Siiri ja Milla. Sitten Millalta Ristolta saattaa nousta paremmin laukko pysähdyksestä, niin ota vaikka pysähdystä. Kaikki ottaa pysähdyksestä laukan noston. Sen jälkeen voi tulla vaikka kavaa eteen. Saa ottaa sitten pari käyntiaskelta ja nostaa siitä laukka. Sillä täytyy sitten vähän pitää laukkaa, eli anna melkein koko aika vain pohkeita, niin kyllä se varmaan pysyy se laukka. Kiva kun sanoit se vasta nyt. Ei pukittele. Tää on ihan sairaan kivaa vetää tätä juttua. Sitten voi sitten ottaa vähän loppuravea ja sitten käyntiä. Mitenkäs teillä on muuten mennyt tunti? Näyttää ainakin todella mahtavalle. Ihan hyvin se on kyllä mennyt. Sori, mä pysähdyin tähän, kun pitää laittaa satulapio. Siis yhden reijän lyhyemmälle. Okei, mä otan vain sitten kävelet vain lopputunnin. Mullakin on mennyt jo ihan hyvin. Ainakin ottaa jo käyntiä. Sitten voisi tulla kaartoon. Hyvä poni, sä olit ihan mahtava. Hyvä, säkin olit ihan sairaan kiva. Äkkiä, mennään pian tänne. Onko täällä jotain tärkeetä? Mitä? Haluaisitko sinä ottaa 2 hoitohevosta sinulle itsellesi? Nalle on sinulle, ei Nalle, vaan Rose alkaa olla niin vanha, niin sillä ei oikein voi ratsastaa. Niin haluaisitko sinä ottaa vaikka Roomeon? Todellakin haluun. Okei, no sen hoitaja on selvillä. Mutta minä kysyn nyt sitten tolle, kenelle? Tuolla Valentinalle toista hoitajaa. Okei. Oikeesti? Miksi sä juoksit noin lujaa? Vihdoinkin sä pysähdyit. Menen hoitaa jotain heppaa.
Minä vaikka hoitaa sitä mun uutta hoitoponia. Ketä? No totta kai Romeo. Mä sain sen uudeksi hoitoponiksi. Unohdin kysyä. Taina. Mitä Siiri? Ketkä hepat on vielä semmosia, joilla on hoitopaikka vielä vapaana? On Ruutia, Karottia, Alex ei oo. Sitten on sitä arabialaista tuolla, sillä ei ole nimeä, kun se on niin nuori vielä. Sitten Kirsikalla ei ole hoitajaa, Felissalla ei oo. Ja Kapulla eikä sit tuolla Leidillä ei ole. Saisinko mä sen Kapun hoitaponiksi? Joo, todellakin saat. Vihdoinkin saa lisää hoitajia näille hevosille. Päivälle sinä haluat sen? Ja sopiiko vaikka tää päivä? Okei, ehkä minun pitää laittaa kalenteriin, että Siiri, Kapu. Sitten siihen vielä tämä torstai. Tai haluatko siellä jollain muinakin päivinä? Ehkä mä haluaisin kans maanantaille ja perjantaille. Eli sinulle tulee samat kuin Millalle. Jes, mä halusinkin niille päiville. Okei, mutta miettikö te nyt katsomaan niitä hevosia? Joo, mutta Milla, voidaan me vaan mennä kattoon sun hoitoponia? Voidaan, mä ajattelinkin tästä mennä sinne. Joo, pitää varmaan nyt mennä hoitamaan tuolla Nalle. Pitää mennä nostamaan sille se suolakivi, kun se on taas tippunut. Mennään me nyt. Joo. Oikeesti mä haluaisin, että Roosa pyytäisi anteeksi siitä, että se ei oo tai se ei ole vieläkään pyytänyt mulle anteeksi siitä. Se varmaan joskus tulee pyytämään. Milla? Mitä? Haluaisin pyytää sut anteeksi siitä, että mä oon pitänyt sua ulkopuolella ja niin. Ei haittaa, mut yksi juttu vaan. No, me ei vaan ikinä voida olla samanlaisia ystäviä kuin me ollaan joskus oltu. Onko Siirin sun paras kaveri? Se on niin mukava. Okei. Mä nyt menen. Mä olen sitten niitten kaveri. 5 viikkoa. 5 viikkoa. Onko se laskenut? Totta kai. Mutta mennään nyt hoitamaan. Sä koko ajan unohdat sen nimen. No mikä sen nimi on? Romeo ja vielä kerran jo Romeo. Siis Romeo. Vähän niinku se kirjoitetaan Romeo, mutta se on Romeo. Se kutsutaan. Kiitos kun katsoit. Tämä siis oli pääsiäislyhyt elokuva. Paras ystäväni.